Morjesta! Me ollaan Viki ja Köpi ja me ollaan tehty yhdessä Tikkasen Henkan kanssa tämmönen tiedeohjelma. Viki, Köpi ja Henkka tieteen armoilla. Kakkoskausi on pihalla, joten varmaan olisi ihan ok katsoa, että mitä me ollaan tehty. Mulla ei mitään hajua, mitä kaikki ollaan kuvoitettu. Pistetään tuota klippi. Moro! Me ollaan Viki ja Köpi ja me ollaan tehty yhdessä Tikkasen Henkan. Hei, vittua! Hei! Vitu sika! Vitu persereikä, painu... Hyi! No niin, rauha! Säikänkin. Sori. Sä oot, mä tykkään tehdä näitä juttuja. Sä oot ylivoimaisesti niinku tyhmin äijä, mitä mä tiedän. Noniin, nyt kun saatiin Henkkakin mukaan tähän hommaan, niin kai mä aletaan kattelee. Joo, tästä ei sorilla selviä, hei. Moi. Moi. Ei, tää on sitten tää on ylivoimaisesti koko sarjan ykkös- ja kakkoskauden siis kaikkinensa paskin juttu. Tää on sairaan juttu, mitä mä oon ikinä todistanut vieressä. Ja tää itse asiassa kuvattiin vielä ihan ensimmäisenä. Kyllä. Tää on ihan ensimmäinen asia koko kaudelta. Et voi sanoa, että tiputettiin kakat housua aika vahvasti heti starttiin. Ja onnistumisprosenttikin määräytyisi tässä. Tää oli ihan sairaan. Tietäsä, että mä en osaa uijaa. Musta, Köpi, oikeesti musta tuntui vähän pahalta. No mä tiedän sen, mustakin tuntui. Tää on yksi jaksoista, nää kaikki kuitenkin sisältää pelkästään aitoja reaktioita, koska kaikki tulee yllätyksenä. Mutta tässä näkee myös se, että mä oon siis ihan oikeesti vihanen. Mä oon siis todella vihanen sen jälkeen, kun multa kusetettiin! No. Ja se mitä... Kusetettiin se voitto. Se mitä katsoit ehkä tässä jaksossakaan näen niin hyvin, mutta Köpi oikeesti suuttui ja käveli tonne jälleen. Merelle 200 metriä ainakin. Paino sinne vaan, että tuu takas, please! No, mikä ite hyppäämään päädellä avantoon oikeesti? Sitä kaikkea ei tullut sitä matskua siis mitenkään tähän jaksoon, kun me ollaan Markun kanssa tuolla ylhäällä. Ja mä oon niinku Markulle tosi ilkeä. Sä olit aika siis, ilkeä. Mut siis se oli vaan johtu siihen, että Markku ei ymmärtänyt mua yhtään. Markku oikeesti sanoi mulle silleen, että kyllä me tehdään tää, kun tähän on nähty niin paljon vaivaa. Kuka sanoo noin, kun sä oot niinku... Sä pelkäät sun henkes puolesta, niin joku on vaan silleen, että joo, tottakai sä hyppäät pää edellä bensin avantoon keskellä talvea. Koska tähän on nähty niin paljon vaivaa. Mutta jos Markku ei olisi sanonut, niin jos ei se olisi kovistellut sua siellä ylhäällä, olisitko sä tullut sieltä alas? Se oli, myönnän, että tämä on ollut ensimmäinen tehtävä koko sarjan historiassa, missä oli siis ihan 50-50. Mullakaan. Siis... 8 metriä. Joo. Bensiköiden varassa hypätään, tähdätään keskelle tuota avantoa. Tuo meni palasiksi. Köpi ei käynyt punaisen pisteen päällä suksella vaan sauvalla. Tähän tästä syystä suoritus on hylätty ja Viki voittaa tässä jätkä käveli oikeesti joku 200 metriä tonne jäälle. Mä olin ihan varma, että sä tänne tukkelokaa. Niin, mutta kun pointti on se, että toi sauva osuu sinne keskelle. Eikä missään voi sanoa, että pitää suksen kanssa käydä. No siinä saattoi käydä pieni lapsus. Mä kauan mietin. Säännöt selviks, kun kisaillaan. Äijä on hemmetin hyvä ystävä ja... Kato, ei paljon huumoria löydy. Mä tota... Kyllä mä annan sun hypät. Joo, älä joo paska. Aika paljon kiinnosti kuunnella tätä äijää tai show. Mä tein tähän jaksoon tämmöseen komedia-elementin ja nyt mä vähän heitän vitsiä tähän näin, että hei, vaikka mä kuinka paljon haluaisin tehdä tän niin. No kato kuka huolissaan mä oon, kun sä hyppäät oikeesti. Joo, tää sarjahan on siitä, kuka huolissaan Viki on Köpi. Joo, tää on nimenomaan, tää on se sarja. Siis mitä se jää tomo? Hypemies. Elä vittu viikko. Vaan kelata tonne ylös. Ei tässä tuu mitään. Hyvä Köpi, hienosti menee. Ei tässä tonne on kuolema. Hyvä Köpi, hienosti menee. Joo, ja sitten tässäkin huomatkaa, että on ollut pakko lyödä tommonen hemmetin viuhtia viuhtilakki päähän. Siis taas ihan tarpeeton juttu. Mut Markku aina vaan, se on niinku pakko laittaa jotain hassua vähän päälle. Niinku se keventäis, tuon tilannetta. Tää on ihan hirveä. Tää on ihan hirveä. Hyi saatana. Ihan liian korkea, ihan vitusti liian korkea. Ei paljon enää matkaa. Ei enää paljon matkaa. Näkyy vaan käsin. Työntää selästä koko ajan tuon reunalle. Mä melkein itken tossa. Otetaan pois alta hei. Ilman mitään. Otetaan pois alta hei. Noni, kädet ylös.
Molemmat kädet. Kattokaa kuinka korkea tuo on. Tuo on järkyttävä. Tuo on ihan hirveä. Tuo näyttää niin pieneltä tuo reikä. Ja siis tässä on sellainen juttu vielä lisäksi, että tuolla ylhäällä kun Markku laittoi tuon korin kohdalleen, niin sehän siis näyttää siltä, että mitä mä näen, on, että mä näen vaan puolet siitä avannosta. Se näyttää siis siltä, että kun mähän kaatuu siitä, mä hyppään niinku yli sen koko avannon. Totta kai. Mm. Se on laskettu, niin se on siellä suoraan yläpuolella. Hittu! Ei valmista! Miten se on? Nauna. Moni, 3, 2! Älä tartu, älä tartu, nosta ylemmäs kädet. Okei, 3, 2, 1, hei! Vittu! Miltä susta tuntuu tossa hetkessä? Siis se tuntuu siis niinku ihan täysin avuttomalta. Ihan hirveä. Siis ihan niinku ihan käsittämättömän hirveä tunne. Mut tietysti sitten kun se vaan menee. Mikkikin joutuu kestään paljon siellä alhaalla. Niin, kato kuinka huolissaan. Tää on ihan hullu. Toi vielä. 4 asteista hetki. Nyt tulee mun lempikohta näistä molemmista tuotantokausista tässä koko sarjassa. Seuraavaksi. Se tulee käpi sulta. Tää on mun lempikohta. Nyt se tulee. Toi oli timantti. On tääkin ihan hauska. Mä oon pahoillani. Mä oon pahoillani, mut tossa kohtaan en mä voi. Ja siis oikeesti Vesnan käyttö johtuu todella pitkälti siitä, että pelon hetkellä se on kaikista niin kuin lähinnä sitä ihmisen alkupistettä. Se on, niin kuin, se on semmonen niin kuin joku äidillinen juttu. On tääkin ihan hauska kohta tää. Hei! Kuuntele. No aika paljon henki salpaantuu tossa, come on! Avannossa! Niin, ja sovitaanko niin, että nyt nostaa käden ylös tässä porukassa se tai ne henkilöt, jotka on hypännyt bensihypyn pää edellä avantoon? Lopeta! Niin. Eli magneetteja monenlaisia, ihan ohuesta magneettinauhasta, tonnin painoisia. Toi ilme. Ei, tajuu niinku mitään. Ei tajuu yhtään mistään mitään. Eikä oikeastaan kiinnostaa. Toi aika lailla. Joo, ei. Tonnin painoisiin teollisuusmagneetteihin. Oho, mitä se sieltä tuli? Oi saatana. No niin. Kaksi aikuista ei ole. Melkeinko mikrosta ottaa pelti pois. Hyi, siinä se on se magneetti. Tuo myöt kyllä. Haluatko nappaa noin? Nyt. No niin. Vähän tässä leikellään tätä. Yllättäen Markku. Aika paljon suojalaseja. Ei suojalaseja, ei mitään kasvosuojaimia. Ei. Tämä on kenkiä, ei mitään. Taso, mikä tässä ohjelmassa on. Toi näyttää silti ihan oikeesti, että noin sun eteisestä tänä aamuna otettu. Siis itse asiassa ne on. Itse asiassa totta kai. Ei paska, siis miten tos pysyy, miten sitten niinku... Oi vittu, noin ei mahu sulle. Yes! Koska tää on... Okay, Lone. Hei. Tää kausi on ollut siitä erilainen, että ykköskaudella mä teen kaikki. Tällä kaudella sä oot sentään tehnyt jotain. Yhden asian. Niin. Tein enemmän. Monta. No aika monta. Miki meni vesi. No mikä aika monta? Miki yritti mennä vesi-ilmapalloon. No niin, tässä on tämmönen peltilevy. Pysyykö mikäkin? Alaspäin. Musta tänne koko tuntin ehkä hienoin hetki, itse tuo temppu on hienompi hetki on tää, kun Viki jalat nostetaan ylös. Joko ne painoi ihan helvetisti? Onko paljon vattalihaksia tehty rautaraamatun mukaan, niin ei oo kyllä tehty. Noi oli aivan sairaan painoja. Aivan siis. Mutta kyllä mä sain nostettua sen. Älä taitako, ei mua taitu jalkaa. Jaa, taipu sä äijä. Ei saa suoraksi alkaa. Eikä ees tarvi saada suoraksi, kun... Hyvä Vikki, nuusti, lihaksia peliin. No mä en mä saa sua! Markkukin ihan hienosta, ei yhtään hävetä. Okei, toinen jalka, nyt sä oot nostettu toinen. Sehän nostettu. Tulla vaan. Tuntuu. Ja ihan pieni huuto tähän. Joo.
toi oli ihan sairaan. Mieti mikä voima tuossa magneeteissa on. Ihan käsittämättä, ihan käsittämättä. Ja tossa kun päästi irti, vitsi se oli. Se tuntui, että se heilahtaa sen jalka ihan miten sattuu. Jaa, aika hyvin pysty rauhoittumaan, kun aivan L-muoto tänne. Pyrkikö yhtään ylös? Ei. En mä. Kukaan ei tainnut kokeilla. Niinku, tässä siis ihan sitä, että et olisi oikeasti ollut niinku suorin vartaloon periaatteessa. Mä en tiedä, onko se edes mahdollista. Muista yksi nappi pois. Ei! Vitsi, toi oli... Onko se pois nyt? Ei! No, ei. Ei sulla mitään hätää. Ensimmäinen askel taitaa olla näin. Jos mä oikein muistan, niin se on näin pitkä suurin piirtein. Hyvä! Virta päälle! En mä pysty! Pieni askel ihmiskunnalle, iso askel Vikiin. Jaa. Tuo oli jännää, Hyvin menee! No siis, en mä tiedä, ei se ehkä kyykkyä niinkään tarvitsisi, mutta sittenkö jotakin... Tätä aluetta. Niin, lantiota. Ja sitten kun sä kuitenkin tiedät niistä... Aika. Voinko vielä kerran näyttää? Jotakin tätä aluetta. Ja epäselvästi. Ettei lähde sille. Mä oon nyt äijä muuta erottajabaarissa noilla samalla liikkeen. Hei, viimeisellä kaudella kyllä. Ja innoissa eteenpäin. Enkä katso. Kyllä aina. Digikepi heikko.